Tervehdys YouTube-yhteiskunta. 5. sessio Persona 4 is a go. Ja seitettäköön tässä niin heti alkuun, että viimeksi me jätin siis kohtaan, Chie oli kysynyt, että voitaisiin mennä TV sisään, mutta me ei sitä nyt tehdä, koska A, me ollaan vielä löytyy kaikki mahdollisia questeja, mitä voitaisiin tehdä siellä seuraavan kerran. B, me ei haluta tylsistyttää teitä taistelemaan samoja vihollisia vastaan samassa paikassa, mitä me ollaan tehty varmaan jo ihan tarpeeksi. Joten todennäköisesti hoidetaan ehkä se off-screen näistä seuraavan kerran, kun seuraava uhri lähtee käyntiin ja mennään uuteen dungeoniin seuraavan kerran. Ja sitten C, niin se on aika hyödyllistä grindaamisenkin kannalta se taistelu, että meidän tällä hetkellä todennäköisesti se hoitaa siis off-screen. Mutta nyt jatketaan eteenpäin tässä ja muistaakseni kun mä tätä testaan eteenpäin itsekseni, niin meidän tällä hetkellä meillä ei oikein ole mitään social linkkeja, mitä kunnon edistää, joten voidaan vielä kävellä tätä kaupunkia ympäri ja se tarkistaa, mutta me ehkä kannattaisi näyttää yksi puoli, mitä on vielä näyttävästä pelistä, eli kalastaminen. Mutta sitä ennen pitää... Oliko se kissa vai? Joo. Oho, kissa piti päästä. Tai se oli se niinku arena, että päästään sinne jonnekin vai? Kalastamaan vai? Niin, mä oon käynyt vähän katsomassa, löytyykö täältä sittenkään ketään kanssa. Niin mene sinne päin vaikka vaan. Ja tässä kun Personasta puhutaan, mun pitää ne hehkuttaa. Tulin tossa itse just Ruotsin reissulta ja Helsingistä löytyi tämmöinen Persona 4 manga. En tiennyt, että tämmönenkin on olemassa, mutta nytpä tiedän. Tässä on mielenkiintoista se, että tässä toi Juu kulkee vähän eri nimellä. Nimittäin täältä Juulle löytyy tämmöinen nimi kuin... Sohoji Seta. Ja tää vissiin on ennen animea, ennen kuin se vähän niin kuin edes virallistettiin Yu Naru Kamiksi ja senkin takia ihan mielenkiintoista. Ja toinen asia, mitä multa löytyy, niin on Persona 4 Dancing All Night Disco Fever Edition. Ihan soundtrackin takia oli vaan pakko ostaa. Nyt näköjään vahingossa törmäsin Chien. No joo, mut Chie tosiaan ei oikeastaan niinku halua muuta kuin, että me tässä televisiossa, että sen kanssa me ei voida niinku olla vuorovaikutuksessa, joten laita Not Today. Ja jatkaa vaikka tätä shopping districtia eteenpäin. Perfect. Onks tässä mitään? No siellä me voidaan ostaa noita lihoja ja tommosia, mutta niin... Ei tarvii vai? Ei. Mites siellä on? Ootas, mun pitää tähän tsekata sitä asiaa. Hyvä musa. Kuva kaipas vähemmän kirkkautta. Kuka olikaan se Namatame? Namatame on siis tää joku tämmösen niinku neuvoston sihteeriä, tai jolla oli tää suhde tähän ensimmäiseen uhriin Mayumi Yamanoon. Ai, kissa tuli takas sieltä. Ja sitten sen suhteen johtavan kohun seurauksena niin se erotettiin työstä ja se on nyt vanhempiensa firmassa paikallisena pakettitoimittajana tuolla Inabassa. Niin ja semmosen asian, mikä mä tulin nyt huomaamaan tästä pelistä on, että me ei itse asiassa huomaan tonne Shrineen koskaan päästäkään, koska Persona 4 Goldenissa toi Shrine on itse asiassa semmonen alue, missä voi kävellä, tässä ilmeisesti ei. Koska mä testasin tätä vähän eteenpäin semmoiseen kohtaan, missä tolle Shrinelle tulee käytännön käyttöä ja se on vaan semmonen, että siinä on ainoastaan mahdollisuus niin kun mennä tekemään siellä yksi juttu, mutta sinne ei pääse itse kävelemään. Kissa on taas tyytymätön. Tää mitä ei sinne halua pyhäkön tuhota. Ai joo. Tai sanoit, että siellä on, että huujen mukaan sulla asuu kettua pyhäkkö. Tai tuolla niinku... Shrine, mikä se on? Joo, pyhättö tai alttari tai avan pyhättö tästä tapauksessa. Sanoit, että sen business vaikka kutittaa. Joskus sitä ei kukaan käytä, niin vois vaikka niinku yhteydessä. No siinä se on tietenkin. Niin. Täydessä vai? No ei me sinne päästä tosiaan. Ei kannata meidän sitä käytä sinne eteenpäin vaan.
Jaukko. Hyi kilo. Deplorable. Mikä se on? Onko se jotain halventavaa tai en mä oikeastaan tiedä. Inexcusable. Mitä vitsaa? Kynees. Ja taasko siellä? Sano jotain samaa asiaa. Rival school student. Näyttää Turulta, eikö se ole? Joo, no jos muistatte, niin tää oli se tämmönen creepin näköinen poika, joka yhtäkkiä yritti kysyä Yukikoa ulos ennen kuin Yukiko katos. And then we left. Niin. Mä en syyt. No kaikilla on puku päällä. Vaatteet siis. Mm. He has no idea how right he is. Yeah. Joo, lähet täältä vaan. Ei täällä ole mitään muuta nähtävää. Ja kun se on sunnuntai on ja kouluun ei päästä ja TVn sisään alta mennä, niin me nyt toisin mennyt tuonne Samekava Floodplainille, niin mennään tosiaan kalastamaan. No kuka mauku siellä on? Kissa tosiaan syö tässä pöydällä tässä vieressäni. Se vähän juoksuttaa mua ympäriinsä. Yleensä näköjään menit portaita alas sinne. Ja nyt menet tohon laiturille tai tohon mikä toi kivihäkköön oikeastaan on. Siitä vasemmalta. Ja nyt se toi check. Ja jees. Kertohan tän siitä tutoriaalin tässä. Niin, ja sitten kun näet kun toi koho alkaa liikkumaan, niin paina ympyrää. Nyt! Ja nyt rämpytä! Tule sieltä vaan! Äksää! Ympyrää on rämpytä taas. Sieltä se taisi tulla. Ai, eikä ollut riittävällä jeeri. Kenji Aju. No ne on näköjään akku loppuu ohjaimesta kohta. Siihen on, eikö se ole vielä pitkä aika? No se vilkkuu jo, mutta no katsotaan mihin asti se kestää. Meillä on varaohjaaja sitten. Ai kotiin jo nyt. Niin se on, kun meillä on niin vähän diligenssiä, niin me ei jakseta heittää kuin yhden kerran koukkuu tällä hetkellä. Ai No ei kannata mitään, me ei mitään noista nyt saada tällä hetkellä. Noin olisi tommosia esineitä, mitä toi vanha ukko voi vaihtaa meidän erinäisistä kaloista. Go home. Go big or go home. We go home. Welcome home. Hei. Hei Nanako. Onko sillä mitään lisättävää vai sitä samaa vai?
Niin joo, se odottaa sitä meidän matkaa innolla. Jei. Se halusi vaan Junessiin. Niin, mutta nyt me ollaan menossa piknikille. Onko tässä TV:ssä jotain vai? Ei, mene ylös vaan. Niin joo, ja kun kaupungilla mainittiin se Tanaka's Amazing Commodities muistaakseni, niin mees nyt tonne tän meidän huoneen television luokse. Onko tämä tässä vai? Joo. Kunhan vaan pääsee sit kohtaan, että sanoo noin check. Ai ei tässä olekaan nyt sitä ainakaan vielä. Tiedä sitten onko tässä versiossa sitä Tanaka's Amazing Commoditiesia ollenkaan, mutta no quit. Ja niin oliko se, että meillä ei kirjaa ollut enää mitä lukee, kokeile siihen sohvalle mennä. Jees. Niin joo, niin meidän pitää odottaa niitä uusia kirjoja. Sitten se voisi olla joko study tai siinä pöydän edessä tehdä. Siellä saa muistaakseni kun meidän... Katsopas toi meidän status, painaa kolmio. Ja status. Ja X Junkohalla. Ja sitten R1. Ai kun se oli switch käyttö. Takaisin. Niin on switch info 4. No niin, courage on reliable. Understanding. No ei knowledge vissi olekaan vielä noussut. Et no yritän palata vaikka knowledgea ja opiskele vaikka. Mikä oli Callow tossa Diligence? Callow, en osaa sanoa. Päkkiä vaan. Niin opiskellaan vaikka jos nyt ennen kokeita saatais toi nousemaan toi knowledge, niin se olisi ihan hyvä juttu. Ai niin, ja nyt mä muistankin jo sen mun yhden kokeilun, minkä mä tein, mikä meidän kannattanee varmastikin tehdä, jos ton knowledgenkin kannalta. Oh. Good morning. Family outing, sehän on se meidän suunnitelma. Mitäs vastaa väärin tässä? Ei muistaakseni tästä taitaa olla Yukikon reaktio aika sama, kumpi vaan sanoo. Eikö mä ajattanut oikein, että family outing, niin Juu. se on selvempi niin. Hyvä niin kuin hahmot sanoo periaatteessa, että mene grindaamaan. Niin. Ja Mora, joka jäi avalle lässyttää meille. Study back. There's jobs to live. Totuus on tuolla ulkona. Tai sitten sisällä. Niinpä niin. Oho. Okei. Ainakaan se ei ole pervi niin kuin se yksi opettaja. Muistaakseni kun puhuu, että Yukiko on takaisin, että Yukiko on söpö. Ei kun te olette kaikki söpöjä. Ei kun älkää kertoko vanhemmille niin, että mä sanoin noin. Oliko se joku mikä historia opettaa vai mikä se? Taisi olla joo. Ei kun eihän se historia opettaja on se pyramidi. Niin, se, en muista mitä se opetti, mutta se oli kuitenkin.
Switch. Niinpä tietysti siinä on pakko olla jotain hyötyä hänelle, eihän se muuten mitään siitä sanois. Niin tuleeks tästäkin knowledge increase muuten? Joo. Miksi se kotota kuuntelis? Miksi kukaan kuuntelis sitä? No vitsi taas nousi. Saloon after school. Ei vastaa nyt kysymyksiin. Ei tullut tällä kertaa kysymystä, ei. Niin nyt se mitä mä suosittelen tässä, ei niin ensin pitää kiertää täällä, ootas, Meska, katos tonne vasemmalle, oikealle päin. Käännä vähän kameraa. Ai sä pystyy näin. Niin. Puhu tolle tyypille, jos ei olla puhuttu vielä. Ei se, kun se siellä ikkunan luona. Pimosiopissa. Mitäs jos painaa toista? No miten vaan, ei siinä niin ole väliä tässä tapauksessa. No niin, toi tossa ikkunan luona toi poikani. Joo, tällä on tää questi tässä jo. Listen to his request. Reject him outright. I'm busy right now. Ai. Laita okay. The girl on the rooftop. Ja sitten suoraan vaan sinne. Ei se ei nyt ole siellä kun sataa. Nyt sitten kun on sitten ei saa epäimellä kun sinne päästään, niin pitää sille käydä juttelemassa. Mutta seuraavaksi niin paina 4. Onks täällä jotain? Ei ole. Niin paina 4. Ja mene tonne practice buildingiin. Sieltä löytyy muutama muu tyyppi, jolla on meille questit annettavana. En ihan tarkalleen muista ketkä ne oli. Ei ainakaan ne. Ja se toiseen suuntaan. Tolla tyypillä taisi olla ainakin. Joo, sure I'll listen to you. Ja se on kyllä aina tosi mielenkiintoista, jos miten näihin questeihin nuo itemit löytyy sieltä TVn sisältä, mutta... Game logic. Niin. Cannibalize the TV. Tulee avattua televisio vähän toisella tapaa. I look around your TV. Niin, vähän niinku, et ei yhtään ihmeellistä. Ne on oikein, että haa? Ja sitten me tonne siitä vasemmalle ja tonne yläkertaan, niin sieltä löytyy lisää vielä ainakin 1 vai 2 tyyppiä. Vasemmalle tästä toi tyttö muistaakseni oli semmonen, se jotain kaipaa. Sillä aikaa. En tiedä mistä ne puhuu. Tai kenestä. Niin joo. Ai ei se ollutkaan se. I won't understand. How dare you? No onks toi kaveri sitten semmonen? Ainakin täytyy nähdä, että mun mielestä joku löytyy, että... Oliko se sittenkin tuo päärakennuksessa? Entä se? Ei muistaakseni kyllä, mutta kokeilen nyt.
Joo, ei. Se on sittenkin se. Alkaa ai. Oitas, oliko se... Niin se taitaa semmoinen tyttö, mihin me ei ehkä... Mä en muista, mutta vissiin me siihen törmätään myöhemmin. No, mutta menepäs sitten takas sinne perusrakennukseen. Tänne. Ei alaspäin, kun sinne päin just, sinne toiseen suuntaan. Ja sitten sitä käytävää oikealle. Aika hiljasta muuten nyt kun on sadepäivä ja ei ole musiikkia ollenkaan. Ei voi sanoa niinku Paavo Lipponen itse valias. Hovinarri! Musiikkia. Mä sanoisin sitä näin duunissa. Kokeillaan tuota tyttöä siinä. Queen Touch. Oliko se Se on varmaan viittaa siihen opettajaan, joo. Se oli Egypti-fanaatikko. Ei ollut se. Ai, oltais voitu tehdä. We will make it happen. Me alakertaan tosta. Hän siellä se jumi seisoo. Siinä on silloin, että ei ole mitään kyllä sanottavaa. Tai no niin mitään tärkeää. Joo, ei sillä ole mitään tärkeää, että se vaan niin vissiin päivittelee sitä, että kun nyt sataa ja on koeviikko tulossa, niin ei ole näyttelemistä. Voiko mä kokeilla? No kokeile vaan, jos huvittaa. Hei! Hei. Ai, ei muuta. No me alakertaan. Jää vasemmalle. Puhu tolle tytölle tuolla. Olisikohan se ollut sitten se yksi, mitä me nyt haettiin. Jaidra. Ja se on se, mistä me saadaan ne uudet itemit ja noin. Jap. Not really. Ei ollut sekään. Onko se toi jäpä sitten? Näin se mun mielestä se on, mutta no kokeile sitäkin. Onko sitten ne löytyy vasta vähän myöhemmin ne muut questit, mitä mä olen miettinyt. Vuorikiipeilyklubi. No, mutta koska Onko nyt se ei... Jukiko vai? Joo, mutta ei sille kannata nyt puhua. Mene takas sinne meidän luokkaan, eli tonne seuraavaan kerrokseen. Ja oikealle. Ja sit siitä ovesta nyt sisään. Tämä vaan Siitä joo. 2-3. Tai se on 2 toinen ovi vielä se. Joku olisi ihan kutojan, jos oli joku olisi piirassa. Ja nyt me Chien luo. Sanoin, että ei kannata puhua. Ei kannata, siihen tulee vaan niinku semmonen ilmoitus, että me tarvitaan joku tilaisuus, jos päästä sen kanssa läheisemmäksi. Se ensimmäinen social linkki Astejuikon kanssa tulee juonen mukana. Eikö se ole sitten vielä oikea aika vai? Ei. Mutta jatketaan tätä keskustelua eteenpäin nyt. Mennään opiskelemaan sen kanssa. Siinä on sitten parempi vaihtoehto kuin Jukiko. No Jukiko ei tarvitse tutorointia. Siitä puhutaan, että se on itse asiassa aika hyvä opiskelija. Niin, mutta study together. Yeah! Niin saadaan samalla läheisyyttä Chien kanssa ja saadaan todennäköisesti tästä nyt sitten toi knowledgein nosto seuraavalle tasolle. Vähän kun siitä näyttelemistä ja jalkkistreeneistäkin saatiin sitä social linkkiä lisää, eikö? Niin. Tätä ei kyllä vissiin social link, tai ei social linkkiä nosta, mutta auttaa sitten pääsemään sille seuraavalle tasolle myöhemmin. On simoilleen näin. Ja saletisti natsaa. Taas pitkästä aikaa putousviittauksia. Haittaako se? No ehkä sille joku nauraa. Pilkkis ehkä. Saattaa olla. En tiedä, onko se kattonut. No anyway. No.
Eipä kuule mitään. Ding. Nyt nerokkuus noussut. Paina eteenpäin. Jees. No. Going to become closer soon. No ei oikeesti. Tää ei voi tietää. Ja noihin lupaaviin tunnehelmiin, niin jahas, tässä tulee. An Inaba Credit Union ATM to the north of town was destroyed today by an earth mover, and all cash inside was stolen. No mutta joo, näistä kummallisista uutisista eteenpäin niin seuraavassa pätkässä.